Joo, morjes vaan. Joo, se on pian vuoden ensimmäinen päivä jo takana. Ja mulle ei nyt mennyt tämä päivä kyllä ihan putkeen, kuten sillisalaattivideosta tulette pian näkemään. Mä tässä illan myötä rupesin maalaamaan, mä ajattelin, että rauhoittuu mukavasti nukkumaan menoa, mutta ei se nyt onnistu tämäkään. Niin. Kattokaa ne vaikka itse. Hänenpäin kärsii saa. Yeah.